Solveig, kun sinä hunteerat oma lapsuutta, niin mitä kuvia vai muistokuvia sinä muistat parhaiten? Ensin, mitä minä muistan, se on silloin 45 kevättalvella. Ja meillä oli ollut vähän ruokaa. Ja isä oli mennyt ja noutanut. Se oli tullut semmoinen iso vene, joka oli tuonut ruokaa yhteen Holmfjordiin. Ja isä oli mennyt noutanut. Sieltä oli jauhoi noutanut ja voita. Ja me emme ole syöneet oikein leipää. Me olimme syöneet semmoista kreasuutta leipää, jota oltiin löydetty siellä, kun saksalaiset oltiin jätetty. Jätetty, oltiin freistattu polttaa niitä ja sitä oli, minun äiti oli leikannut niitä pirteeksi ja pannut uuniin lämmittää, että me saamme syödä. Mutta kun isä tuli, niin se äiti otti sen pannun ja paiskasi ulvas, sanoi, anna harakat syövät. Ja laittoi meille semmoista leipää uunin päälle, ja se olimme saaneet voita. Ja voita me syöneet monteen kuukauteen. Ja se maistui kauhean hyvältä. Sen muistan minä niin hyvin. Niin. Se oli, sinä muistelit äsken, että sinulla on yksi veli, mitä on kuollut, kun sinä olit, monta vuotta olit sitten? Minä olin 14-vuotinen. Se hukuttiin tuolla Alkkassa. Se oli 2 nuorta poikaa, 18-vuotiaat. Ne oli yksi pyhäpäivä ja se minun veli nousi. Se nousi heidän vardin vaille 11 ja kysyi, missä äiti on. Niin sanoi, se on mennyt kirkkoon, kun minun enolle piettiin kanssa yhden lapsen. Ja se Valli, Ingvall oli sen nimi, se menee, sanoi, hän kanssa lähtee ja panee vaatteet päälle ja menee. Ja se oli viimeinen kerran me näimme hänen. Ja se äiti, emme tienneet, että se on hukkunut ja ne 2 poikaa on hukuttu sinne Alkkaan. Ja mutta näimme, kun äiti tulee kotiin, se näimme, että on jotakin tapahtunut. Ja se äiti muisteli. Ja se oli kauhean raskas meille. Mutta varmasti minun äitille, se oli hänelle ja isälle, se oli kaikkein raskas homma. Se oli kauhean. Mutta me olimme kyllä nuoria ja emme muista. Ei se lapsi ajattelee niin kuin vanhemmista. Mutta me kaipaimme häntä, kun hän oli 18-vuotinen. Joo. Mitkä tavarat, joita sinä olet koskettanut, on antaneet vahvan tunteen? Tavarat, se on yksi tapaus. Se kanssa oli jälkisodan, että minulle meni kuuma kahvi ylikäin. Ja sitä jouduin pitämään veessä kauhean kauan aikaa, ettei heittää hiilostamasta. Se on semmoista, jota muistan. Muistatko joitakin ääni, sävelli, musiikki tai lauloja, joka on vahvasti vaikuttanut sinuun? Laului kyllä varmasti. Se oli ensi kerran, kun täällä Pyssöjärven kirkossa, en muista mikä vuosiluku, se oli nämä laksolaiset. Ne laulettiin kvänin kielen joululaului. Sen muistan, niin se minulla kynelle tultiin silmään, kun kuulin, kun sitä en ollut kuullut lapsuudesta asti. Onko olemassa joku maku, jonka sinä muistat, tai siltä ajalta, kun sinä olit lapsi? Maistuu. Se kyllä oli kauhean hyvä, se kuiva lampaanliha.
Ja se kyllä on hyvä maku ja siinä on, se on hyvä haju, kun se paistoi sitä uunissa. Se leikkasi ja lämmiti sitä uunissa. Onko olemassa joku haju, mitä sie et koskaan unheta? Se on tämä hyvä tämä haisuheinä haju. Se minun äiti prukasi ottaa, laittaa nutukat, silloin oltiin nutukat ihmisille. Pani niitä heiniä nutukkoihin ja ne haistiin kavoin. Se oli semmoinen hyvä haju, niin kuin parfyymi. Ja. Muistatko jonkun historiallisen tapahtuman, mitä sie muistat, että on tehnyt mitään sinun kanssa? Se on se 17. maj 1945. Varsin jälkeen sodan sinä vuonna, kun sota Norjasta loppui. Ja me piimme 17. majille mennä. Mutta me saatettu mennä sinne Tåkkiin, kun meillä oltiin huonot vaatteet ja äiti sanoi, että me emme saata mennä sinne, mutta me menimme sinne ja näimme Tåkkiin, siellä missä oli Tåkki ja ihmiset kokoonnuttiin. Ja me katsoimme sinne ja äiti sanoi, että kauhean niillä on hyvää ruokaa, varmasti siellä hyvää ruokaa. Mutta me menimme sitten, me katsoimme iso ajan siinä, kun lähdettiin ihmiset kävelemään, ja sitten menimme kotiin, kun me emme saatettu mennä, kun meillä ei ole oikeita vaatteita. Hyviä vaatteita, huonot vaatteet. Mutta äiti kuitenkin meni kotiin ja laittoi meille hyvää. Se oli laittanut semmoista rusinaleipää ja keitti kakaota meille.